Tampereelle 41. Matka lähtenyt liikenteeseen. Tankki on melkein täynnä bensaa. Ja kaasu on pohjassa. Tää me tosta ohi päästään. Juu, päästään. Moro. Ollaan kohta Tampereella. Tai Pirkanhovin kohdalla oikeastaan nytte. Henkka tilasi ruokaa Hämeenlinnasta. Se ei oo vielä syönyt. Se on kestänyt aika kauan, se oikeastaan aloitti vasta. Että ei tässä muuta. Tampere! Tampere! Tää vitun kiva ajaa. Ollaan tässä Muuramessa. Joku päälle 3 tuntia kohta tehty reissua. Tekis vähän mieli päästä skeittaamaan jo, mutta täällä tulee vesipisaroita, mikä on aika huono juttu. Oliko se mitä Nikolle kävi? No. Niko, kerro uudestaan. Yritin viestiä vähän Henkalle tuossa, että mulla ei oo paperia. Henkka ei kuunnellut mua tai ei muka kuulu mitään. Koputtelin sille ja huutelin. Olin aina hiljaa, kun kuuluu, että joku tulee sinne WC-huoneeseen. Lopulta sitten kun ei tullut mitään, niin kingistin sitten pakarat yhteen ja menin viereiseen koppiin. Tultiin tänne Viitasaaren uudelle betoniparkille, jonka on suunnitellut Concrete Proofi. Päivän ekat sessarit alkaa ihan just. Sääri! Tuoppi vähän ampu.
2, 3. Wow! Suomalainen mies se! Pelkää vettä vai? Vähän pelkään kyllä.